paljon aavistuksen on nopeampi, ei automaattisesti. Mikä Juvosen tausta? Sä sanoit, että simulaattorin puolella on ajanut varmasti teidän sarjoja. Ja... On, meillä tuon äijäsarjaakin tuli mukaan Style jotain kilpailuita ja yksittäisiä ja sitten Legendsin talvisarja, kun Legendsin simimestaruus kun ajettiin tälle vuodelle, niin ajo siellä erittäin hyvin myös ja niin kuin sieltä sitten vaan innostus lähtenyt, että tänne mukaan ja uskoisin, että kun simusarjan voittaja Ville Pennonenkin aikanaan saadaan Nisula Juhan auton rattiin, niin mä uskon, että tulos on aika hyvä. Alamäki painaa sieltä Juvosen rinnalle. Ja mitä tapahtuu? Nyt pyörähtää sitten, nyt pyörii Juvonen. Ja Alamäki tulee sieltä ja nousee kolmanneksi. Juvonen pääsee saman tien jatkamaan matkaa. Siinä oli tyylikkäät piruetit, mutta kun täällä ei tyylipisteestä saa yhtään pistettä. On se hurjaa tämä kaksikon taistelu. Nyt lähtee Juvonen sieltä rohkeaan yritykseen. Toivottavasti ei liian rohkeaan. Pysyykö radalla? Pysyy. Muistelee, mutta pysyy radalla. Täällä kaverukset spekuloi. Todella hienoa kilvaa jo taas tämän kaksikon kesken. Tullaanko tätä näkemään koko kausi? Matti otti nyt kolmosia. No joo, kyllähän me voidaan ajaa koko kausikin. Ihan hauska ajaa, kun on hyvä rehtikumppani, kenen kanssa ajaa. Kyllä, mutta yleisö pyytää ja vaatii, että nämä herrat jatkaa koko kauden loppuun, koska hienoa taistelua. Juu, eiköhän me jatketa. Kyllä, kiitos. Kiitos, ilman muuta jatketaan.